Kovin on pitkäksi mennyt jarruliike pappatunturin jarrussa. Ei tällä mopo pysähdy. Tätä täytyy korjata. Siitä taisi syyllinen löytyä. Kulunut on käyttöakseli. Siitä on särmä lähtenyt. Kyllä se kääntää, mutta taitaa kääntää vähän turhan vähän. Tämmönen vika sieltä löytyy. Siinä taitaa olla jonkinnäköinen pieni rasvanippa. Kuivaa on. Ei ole tainnut tuosta rasvatietänsä perille löytää. Ei sitten koskaan. Hans katsoa, mitä sille voidaan tehdä. Tää nippaa, kun vähän aikaa ronklas ja puuristelin. Täältä en löyty oikein kuulavarusteinen pieni rasvanippa. Tää on aika hieno. Nyt kyllä putsataan vähän tätä akselia ja laitetaan sitten sinne tuommoista punaista vaseliinia vähän se. En tiedä mikä sinne oikein kuuluu, mutta en mä usko, että toi aika huono on. Tää on näihin puhdistushommiin tosi hyviä nämä vanhat miesten pitkät kalsarit. Tosi kova jätkä tietysti käyttää semmosia kalsareita, mikä on pesemättömiä, mutta mä en ole ihan niin kova jätkä. Mulla on ihan pestyt, mutta näissä on tämmönen öljyinen tuoksu. No niin, laitetaan sinne sivastaa vähän rasvaa tuosta ja vaseliinia. Eiköhän se riitä. Nyt vaan läjätään jarrut. Kyllä se on noissa jarrukengissäkin toi kosketuspinta tuolla ihan mahdottoman kulunut, mutta eiköhän me nyt tällä kertaa yritetä kasata tälläin. Se on sitten toiset jarrukengät vissiin myöhemmin. No niin. Nyt säätyy jo pienelläkin liikkeellä. No niin, nyt siinä on jousikin. En kehrannut näyttää, kuinka mä sen laitoin. No, on nuo jousen laittamiset aina vähän semmoista räpeltämistä. No, siellä se nyt kumminkin on. Tuossa
tuossa jarrutangon etupää, mistä se liittyy tuohon jarrupolkimeen, niin on ollut tämmöinen ihan tavallinen sokka ennen tässä. Se nuo vähän jo turpaansa saaneena, mutta ajattelin soka muuttaa toisenlaiseksi ja laitan siihen tämmöisen rinkula. Tämmöinen sokka menee yleensä aika mukavasti paikalleen. Ei se kyllä nymmee. Länkee tuonne väliin ruuvimeisseli, jolla sitä saa vähän levitettyä. Sitten vaan kylmiä ja hermoja ja sinne sen pitäisi upota. Noi. Hyvä alku. Katsotaan kuinka loppuu. Avot. Siellä se on. Väliä on liitos, mutta hienosti pelaa. Vähän voidaan ottaa lähemmäksi vielä. Noniin. Tämä on meitin kiristys, mutta ei sitä ole jenkat vähän heikossa hapessa. Eiköhän se siinä pysy. Ihanasti pitää. Hyvä remontti.